taivaaseen. Ihana, että olette täällä. Ikävä kyllä te joudutte vähän odottelemaan. Päivän tai pari tai kolme. Koska taivas on suljettu nyt. No. Ei mitään hätää. Ei pysyvästi, vaan 2-3 päivää. Nyt kun on pomon pojan synttärit. Jeesus. Mutta ei hätää. Olemme varanneet teitä varten takeaway-buffetin. Jeesus, siunaa ruokamme. Ole aina kanssamme. Tai bileissä. Ihan miltä tuntuu. Aamen. Anteeksi, mitä siellä on? Tervetuloa. Halleluja, Hodari. Sai sinulle tilauksen. Anteeksi, mä kysyn, mutta mulla on tosi haastavat ruoka-aineallergiat. Sen takia mä taidan täällä ollakin. Hodari? Onks toi soijanakki? Ja gluteeniton sämpylä? Luomu. Mitä tuolla on sisällä? Salattia. Olisiko sulla sen salaatin ainesalistaa? Ei pähkinää mulle. Mä kuolen. Pääradapiisteli. Mä en oikein tätä maitoa voi juoda. Mä voisin ottaa sen piirtelyn. Siinä on pahvi. No ei sit mitään. Ei mikään helvetti siellä mättää. Ei mulla niinku iankaikkista aikaa odotella täällä. Tai, no hetkinen. Voisiks mä puhua sun johtajalle? Okei. Mä olen allerginen kananmunalle, vehnälle, ohralle, kalalle, äyriäisille, torjunta-aineille ja kaikille pähkinöille. Mä olen vegaani ja mä en hirveästi tykkää mistään hedelmistä. Mitä sulla olisi mulle? Tämän menon mukaan meillä on vain tää sinulle. Hei! Tässä oli pähkinää! Sargenta la marina, Petrovana innamorata, Giancarozza Graziana.